Wiem. Panowie, wierzę, że zachowamy rozsądek w następnych 30 sekundach. Aha! Kuźwa, wiedziałem. Ajatteliko se... Mäkin haluu olla fine. Älä saata tollain. Noniin. Allahu Akbar! Lähtikö jumiin? Eks. Mitä? Mitä? Mistä tää tuli? Hello. Aloita. Joo. Zombit hävis siihen, että... Kävitkö palloa? Joo. Mä voin painaa. Onko se joku... Haluatko sä pelaa venäläistä rulettia? Joo. Okei, mulla on asetissa valmiina. Mä menen ekaan. Tää. Muista spinna sitten rulla. Ennen. Onko se Venä? On. Jee.